Ruoveden kunnan ensi vuoden talousarvio on valmistunut. Sitä on käsitelty lautakunnissa ja kunnanhallituksessa. Ensi viikolla sen hyväksymisestä päättää kunnanvaltuusto. Vaikka ensi vuoden talousarvio on 480 000 € alijäämäinen, kunnasta luvataan, että kuntalaisten tärkeimpiin peruspalveluihin ei kireästä taloudenpidosta huolimatta kajota. Pyritään siihen, että peruspalvelut säilyy entisellään, että siihen ei tule muutoksia. Että niin me pyritään tätä meidän taloutta täällä tasapainottaa ja toimintoja kehittämään. Kyllä. Joo, kyllä kunnan palveluiden saatavuus ja laatu, niin talousarvio ei sinänsä niitä heikennä. Että toiminnan kehittäminen ja toimintojen uudistaminen on joka vuotista asiaa joka tapauksessa, mutta että talousarvio mahdollistaa hyvät palvelut. Kuinka hankalaa tulevan vuoden talousarvion laadinta oli? No kyllähän se valtio tietyt haasteet siihen aiheutti, että kun kesken talousarvion laadinnan sitten tulee näitä muutoksia sitten esimerkiksi verotuloihin ja muuhun, mutta kyllä me siitäkin saatiin taas, siitä huolimatta saatiin talousarvio kokoon ja kyllä me pyritään, että vaikka nyt tässä pakkasella ollaan ensi vuosi, niin juuri niin kuin todettiin, niin toimintoja kehittämällä, niin me halutaan luoda elinvoimaisempaa kuntaa. Ja esimerkkinä nyt tämä meidän iso päiväkoti-investointi on siitä oivallinen esimerkki. Kyllä, ja vaikka talousarvion laadinnassa se lähtötilanne muuttui useaan otteeseen ja huonompaan suuntaan, niin me tehtiin tarvittavat päätökset ja lähdettiin niin kuin mahdollisimman hyvään tilanteeseen, tavoiteltiin ja päästiinkin ja saatiin tarvittavat päätökset. Ja siitä näkökulmasta näyttää ihan hyvältä.